Arvoisat kemierveläiset hyvät ystävät. Kulunut vuosi on ollut todella ainutlaatuinen ja merkittävä ihan maailman historiassa. <coughs> Kiinan Wuhanista alkanut koronavirus, jota pidettiin alkuun aika vaatimattomana sairautena ja Suomessakin sitä aika paljon vähäteltiin, mutta on mullistanut koko maailmanjärjestyksen. Monet valtiot kamppailevat sairauksia epidemiaa vastaan. Kuolinluvut ovat huomattavia useissa maissa. Onneksi Suomessa olemme päässeet vielä vähemmälle ja täällä Kemijärvellä vieläkin vähemmällä. Mutta on syytä pelätä, että meilläkin tämä epidemia vielä valtaa alaa ja sitä vastaan meidän tulee varautua kaikin keinoin monin tavoin. Itse kunkin siellä kotona. No me täällä Kemijärvellä olemme tietysti taistelleet vähän toisenlaisen asian kanssa, eli taistelemme kaupungin talouden tervehdyttämiseksi. Me kaikki tiedämme, että Kemijärvi on sillä tavalla erikoinen paikkakunta, että rakennemuutos on koetellut meitä 20-30 vuoden aikana todella rajusti. Me muistamme isot yritykset, jotka täällä vielä työllisti menneinä vuosina <coughs>, satoja tuhansia henkejä, ovat joko muuttaneet pois tai sitten lakkauttaneet kokonaan toimintansa. Isoja yrityksiä on lähtenyt pois, kuten Salkompi, Enson tehdas ja monet muut. Tästä syystä Kemijärven kaupungintalous ei ole ei ole sopeutunut tähän näin nopeaan rakennemuutokseen ja nämä meidän talousongelmat varmasti johtuu pitkälti sieltä. Kaupunginhallitus on tehnyt kovasti työtä talouden tervehdyttämiseksi. On rakentanut sopeuttamisohjelman, jolla kaupungin taloutta sopeutetaan, jonka kaupunginvaltuusto on siunannut. Sopeuttamisohjelma meillä on tällä hetkellä käynnissä. Meillä on kattamatonta alijäämää noin 4,1 miljoonaa ja tämän sopeuttamisohjelman kautta me pyrimme kattamaan tuon alijäämän vuoteen 2022 mennessä, 22 vuoden loppuun mennessä. Monet eivät tähän sopeuttamisohjelmaan ole uskoneet, mutta, mutta kyllä nämä viimeaikaiset tunnusluvut kaupungin taloudessa ja varsinkin valtion myöntämät avustukset se vuoden lopussa antavat viitteitä siihen, että me onnistumme tässä asiassa. Tämän vuoden tilinpäätös tulee olemaan noin puolitoista miljoonaa euroa positiivinen ja seuraavien vuosien aikana jatkamme tällä tiellä edelleen, niin uskon vahvasti, että tuo kattamaton alijäämä vuoteen 2022 mennessä saadaan, saadaan, to, saadaan toteutettua. Eli siis poistettua meidän, meidän rasitteista. No, näistä valtionavuista on, on, monet julkisuudessa esittänyt, esittänyt ajatuksia, että Kemijärven kaupunki elää valtionavustusten varassa, mutta uskallan, uskallan rohkeasti väittää vedoten, vedote histori, menneeseen historia menneeseen historiaan menetettyihin työpaikkoihin. Valtio on vetänyt Itä-Lapista, ennen muuta kemiäryltä työpaikkoja monella eri tavalla, niin tässä vuosien mittaan, sanotaan 20-30 vuoden aikana, noin 1500 työpaikkaa on valtion eri toimenpiden kadonnut Itä-Lapista. Niin tänne verrattuna nämä valtionavustukset, joita me saamme, niin voin väittää ja uskallan väittää, että me saamme vain sieltä omiamme takaisin. Toki tulevaisuudessa ei auta tuudittua, että me jatkossa saamme tällaisia tukimuotoja valtion taholta. Kyllä meidän täytyy elvyttää kaupunkia monella tavalla. Ensi vuonna Kemijärvi täyttää 150 vuotta. Kemijärvi sai kuntaoikeudet vuonna 1871. Ja samana vuonna Kemijärven kunnanisät pitivät ensimmäisen kuntakokouksen 26. Päivä tammikuuta tätä perinnettä noudattaen kaupungin valtuusto pitää juhlakokouksen juuri samana päivänä 26.1. Kemijärven kulttuurikämpän juhlasalissa, jonne olemme kutsuneet meidän yhteistyökumppaneitamme kuntia, Lapin edunvalvojia, maakuntaliittoa ja niin edelleen. Tämä on meille kemijärveläisille merkittävä merkkipaalu tämä 150 vuotta. Jos me osaamme oikein oivaltaa ja otamme kaiken irti tuosta vuodesta, niin, niin me voisimme nostaa meidän imakoa meidän profiilia julkisuudessa sillä tavalla, että kemijärvi alkaa kiinnostaa tiedotusvälineitä, mutta ennen muuta niitä ihmisiä, joilla on haaveena muuttaa kemijärvelle joko työn, tai muun, muun hankkeen mukana. Kaupunginhallitus on asettanut tuota juhlavuotta varten juhlat, viisihenkisen juhlatoimikunnan, joka on aloittanut työnsä tuolla toukokuun loppupuolella ja, ja pitänyt toista kymmentä kokousta. Juhlatoimikunta on kutsunut erilaisia eri sidosryhmiä, eri henkilöitä tähän työhön mukaan. Ja, ja tässä yhteydessä voin kutsua myös kaikki kemieryväläiset työhön tuo juhlavuoden Onnistuneen, juhlavuoden onnistumisen vuoksi. Juhlatoimikunta on teemoittanut juhlavuoden sillä tavalla, että jokaiselle kuukaudelle, joissa on merkittäviä tapahtumia, niin perinteisiä kuin uusiakin tapahtumia, että näitä tapahtumia vietetään tuon juhlavuoden teeman alla. Eli siis koko vuosi kuukausittain on juhlavuotta ja, ja niihin me, me varmasti täysin rinnoin pyrimme osallistumaan. Juhlavuosi on meille kaikille yhteinen voimaanponnistus ja tässä voisikin olla sellainen asias, asia, jossa kemieläiset voisivat puhaltaa yhteen hiileen ja löytää toinen toisemme. Ja saada tälle kaupungille uutta vauhtia, uutta volyymia ja tulevaisuuden uskoa. Tämä juhlavuosi on sillä tavalla merkittävä, että kyllä meidän tämä koko kaupunki pitää rakentaa juhlakuntoon, niin tämä kaupungin keskusta kuin kylän raititkin. Ja tässä, tässä meillä itse kelläkin on varmasti kova työsarka. Me kutsumme paljon tänne vieraita. Varsinainen pääjuhla on toinen päivä heinäkuuta lauantaina kello 12 alkaen taivaan tulien aukiolla. Silloin odotamme tänne paljon vieraita ja tässäkin mielessä paikat tulee siistiä ja paikat tulee laittaa kuntoon. Toki kaupungilla on tässä oma roolinsa ja tehtävänsä. No, monia kemierveläisiä ja itälappilaisiakin askarruttaa tämä meillä pitkään vireillä ollut tehdashanke, mitä sille kuuluu. Tuolla raitilla kun Käymme johtavat virkamiehet, johtavat, johtavat luottamushenkilöt, niin kyllä meitä usein siellä nykästään että, hiasta, että mitä, mitä tehdashankkeille kuuluu. Toki me johtavat virkamiehet ja luottamushenkilöt ei nyt tiedetä se, juuri sen enempää kuin tavallinen, tavallinen kaupunkilainenkaan, että kyllä mekin ollaan pitkälle julkisten tietojen varassa, mutta sen voin vakuuttaa, että tehdashanke etenee ja viimeaikaiset tiedot, tiedot tehtaan, tehtaan saannista Kemijärvelle niin ovat positiivisia. On meillä sen verran sisäpiiritietoa. Tässä yhteydessä täytyy tietysti kiittää niitä, niitä henkilöitä, jotka ovat tällaisen hankkeen, hankkeen saaneet pystyyn ja näinkin pitkälle, että tehdashanke itse suunnitelmanahan on hyvin pitkälle valmis odotetaan varmasti näitä Vaasan hallinto päätöksiä näistä ympäristölupavalituksista. Valituksista. Ja meillä on sellainen kuva, että kun sieltä päätökset tulee, niin, niin puoleen tai toiseen alkaa tapahtua. Ja jos päätökset on positiivisia, niin sitten alkaa tosissaan tapahtua. Että meillä kaupungissa ei ole vielä ainakaan usko, usko tehdashankkeeseen horjunut. Kun katselemme ympärille Kemijärvellä ja pitkin Itä-Lappia, niin kyllähän tänne toivotaan jotakin, jotakin isompaa, isompaa, hanketta, joka elvyttäisi sitten laajemmassa mitassa alihankintatoiminnan pienten yritysten työpaikkojen muodossa ja tehdashanke olisi tässä mielessä todella tervetullut. Kemijärveläiset on tietysti huolestuneita järven tilasta ja, ja vertaavat tätä uutta hanketta siihen, siihen vanhaan Sturenson tehtaaseen, mutta mutta viimeaikaiset tiedot tuolta hankevetäjien suunnalta kyllä ovat antaneet ymmärtää, että, että jos kemiarjoille tehdas rakennetaan, niin siitä tulee maailman, maailman puhtain tehdas Ja me tiedämme varsin hyvin, että minkälaisia patentteja, minkälaisia sivuvirta-jatkojalostamisen muotoja tämä tuleva tehdas antaa, niin, niin se varmaan luo sellaista toivoa, että tämä tehdashanke lähtee poikimaan laajemmin yritystoimintaa tähän, tähän kaupunkiin. Vielä suuri kiitos näille, näille henkilöille, jotka ovat jaksaneet ponnistella näin pitkälle, että teidän suunnitelmahan on pitkälle, pitkälle valmis. Että toivotaan vaan onnea ja menestystä, että, että tämä lopulta saadaan päämäärä. No näin uuden vuoden yönä monet meistä valavat tinoja ja katsovat tulevaisuuteen. Niin me varmasti täällä Kemijärvellä ja varsinkin kaupungin organisaatiossa, että minkälainen tulevaisuus, tulevaisuus Kemijärvellä on. No ei meidän tarvitse kun katsella ympärille, minkälaisia resursseja meillä on. Kaunis luonto ympärillä, paljon vettä, metsää, vaaramaisemat. Ja mikä tärkeintä, niin, niin, niin VRN pikajuna yhteys on Kemijärvelle. Että tässä mielessä voi kyllä kysyä, että mihin Käpykylään tässä maassa tulee pikajuna yhteys. monilla paikkakunnilla kuitenkin esimerkiksi matkailu ja muu teollisuus on, on, voimallisesti kasvanut, niin miksi ei me Kemijärvellä pystytä samaan? Monet Toivovat täällä Kemiereillä matkailun kehittyä ja ennen kaikkea tässä keskustassa. Meillähän on tässä lähitunturit, Suomutunturi, Pyhätunturi ja sitten on toki Luostosalla ja Rukaa. Ruka, ja me ollaan tässä liikenteen, liikenteen solmukohdassa. Voi sanoa, että meillä on hyvät logistiset yhteydet tästä keskustasta moneen suuntaan, niin, niin onhan se harmi, että meillä ei tämä keskustan matkailu olen noussut sillä tavalla kun me täällä toivotaan. Kaupungin puolesta, ennen kaikkea elinkeinoyhtiön puolesta, me teimme hotellihankkeesta suunnitelman. Olette nähneet kuvia tämmöisestä kaunista puuhotellista ja monet tietenkin kysyvät sitäkin, että mitä tuolle hotellihankkeelle kuuluu, mutta emme ole haudanneet hanketta. Kyllä se vielä vireillä on ja varsinkin jos tässä näitä isoja hankkeita lähtee liikkeelle, niin uskomme vakaasti, että tuo hotellihanke kyllä kyllä nousee ja lähtee pystyyn. Toki tämä koronatilanne vaikeuttaa monien hankkeiden etenemistä, niin se on vaikeuttanut tätä tehdashanketta, mutta ennen kaikkea Lapin matkailuhan on ollut kriisissä, ja tulevat alue näyttää, millä tavalla Lapin matkailun käy. Että tässä varmaan, varmaan tulee pitkiä kuukausia, ja mahdollisesti vuosiakin, että nähdään, palautuuko Lapin matkailu ennalleen, mutta meillä Kemijärvellä on nyt kyllä hyvät saumat, saumat iskeä tähän, tähän tyhjiöön, että, että, kyllä suomalaisten kotimaanmatkailu varmaan jatkossa tulee lisääntymään. Muutama sana vielä tästä meidän, meidän kaupungin investoinneista. Tietenkin herättänyt huomioita, että mitenkä, mitenkä tuota, kaupunki, jolla talous tavallaan on laahannut vuosia negatiivisena, niin tuota, uskaltaa lähteä toteuttamaan tämmöistä investointiohjelmaa. Mehän rakennettiin Jyvälän, Jyvälän puiston päiväkodin laajennus. Sitten nyt on käynnissä Hillatien koulun laajennus sillä tavalla, että Kemijärvellä ensi vuoden lukukauden alkaessa kaikki oppilaat mahtuu, mahtuu samaan kouluun. Sitten meillä, meillä odottaa keskuskeittiön laajentaminen. Meidän, meidän kolme, kolme aluekeittiötä ovat jo siinä kunnossa, että jotain uutta tarvii tehdä. tehdä ja tässä mielessä varmaan tämä ruokapalvelujen keskittäminen yhteen toimipisteeseen on ihan järkevää. Eniten varmaan kemierveläisiä puhuttaa tuo uimahalli. Uimahalli alkaa olla tiensä päässä ja me tuolla kaupungin puolessa, kaupungin virkamiehet ja luottamushenkilöt keskustelemme paljon siitä, mikä on uimahallin tulevaisuus, onko meillä varaa rakentaa uutta vai sanerataanko entinen. Uimahallilla käyttöikä vielä on tuommoinen ehkä 4 viisi vuotta ja tänä aikana meidän kyllä pitää, pitää vahvasti tehdä selvitystyötä siitä, kannattaako vanha uimahallia korjata vai rakennetaanko uusia. Se on taas todella iso investointi ja siinä tilanteessa tietenkin kysymme itseltämme, että onko meillä varaa, varaa tällaiseen vai löydämmekö esimerkiksi yhteistyökumppaneita sillä tavalla, että jos meillä hotellihanke lähtee liikkeelle, niin voitaisiinko siinä yhteydessä miettiä tämmöistä kylpylätyyppistä uimahallia, joka palvelisi meidän matkailua ja meidän majoitustiloja meidän hotelliamme. Investoinnit tietenkin velkannuttaa lisää kaupunkia. On, niin on tietenkin siinä, että kunnilla ja valtiolla on pitkät maksujat näiden lainojen suhteen, että että sillä tavalla ei tarvi kaupunkilaisten veronmaksajien olla huolissaan, mutta pitkällä aikavälillä nämä täytyy kuolettaa. Mutta meidän rakennuskanta on yksinkertaisesti niin vanhaa ja rapistunutta, että jotain uutta täytyy saada tilalle ja vanhan korjaus on aina epävarmaa. No, kemijärveläiset tietenkin miettii itse kukin omalta kohdaltaan, että mikä on tulevaisuus kemijärvellä saammeko tänne paluumuuttajia, Mitenkä meidän palvelut täällä pelaa. Tuossa sopeuttamisohjelmassa kaupungin palvelut on mitoitettu noin 7000 asukkaan yhdyskunnalle. Ja sitä myötä tietenkin kaupungin organisaatio täytyy, täytyy supistaa. Sopeuttamisohjelman kautta meillä supistuu kaupungin organisaatiosta työvoiman vahvuus noin 50 henkilötyövuotta tuonne 22-23 mennessä. Mutta sopeuttamisohjelma lähtee siitä, että ketään ei irtisanota, vaan tämä, tämä, henkilöstön väheneminen tapahtuu eläköitymisen kautta. Mutta tuohon sopeuttamisohjelmaan varmaan palataan tässä vielä, vielä tulevina vuosina, miten me siinä onnistumme. Ja tällä hetkellä uskomme, että me siinä onnistumme. No, koronasta vielä sen verran, että kyllähän tämä korona tuo uuden ajattelutavan itse kunkin henkilökohtaiseen elämään. Ja varsinkin nuo, jotka ponnistelee tulla suurissa kasvukeskuksissa tätä epidemiaa vastaan ja varsinkin ovat kohdanneet sen, niin, niin kyllä lähtee miettimään sitä, että onko elämässä muuta tarkoitusperää, onko, onko elämässä muuta sisältöä. Ja tällöin tietenkin tulee tulee ajatuksiin, ajatuksiin muuttaa rauhallisemmille seuduille. Ja niin kuin Itä-Lapissa olemme huomanneet, niin tämmöistä paluumuuttoa on vuoden aikana tapahtunut etenkin Sallassa ja, ja meillä Kemijärvelläkin. Että tämä avaa meille kyllä aivan uuden mahdollisuuden hyö, hyödyntää niitä resursseja, joita meillä on esimerkiksi asuntojen muodossa. Ja toki luonto ja tällä hetkellä vielä hyvät palvelut niin ovat valmiina auttamaan niitä, niitä henkilöitä, jotka Kemijärvelle muuttavat. Mutta näin lopuksi haluan, haluan tuota luoda uskoa kaupungin, kaupungin väestölle, että kyllä Kemijärvellä on, on tulevaisuutta. Me uskomme vahvasti ja vanha sananlaskuhan sanoi, että luja usko vie harmaan kiveen, läpi harmaan kiveen ja siihen me kyllä uskomme. Ei muuta kuin oikein hyvää ja onnellista uutta vuotta kaikille, parempaa tulevaisuutta Kemijärvelle.